mun nammalle Tore Fredrik. Ja mulla ei kohtui fredaa tälle kun laimis paappajakjat. Ja tuo voi hui kuhkaa muu. Täh namma fredaa. Ja te kaalikin pankku, joppelikin uissara solu reivi, vaikkalikin mulle challe, että on aalikin antuus Tore Tyyri joppe. Ja tällä ei, kun vaan kohtui muu maana, että lailok. Tore Tyyri. Ja muistekin nousta muistella saada skoulassa, hui aika. Muhtiin maana Jerre Andeseiras. Andeseira, miä tuu karkulle? Ne on rumasta muinnamet. Mun on pajassa, että on tuppe Hirsalokas. Etän ennö jo imiluhte. Maari Henils Mattis Tyyri. Ja on teko hui koutumaat. Ja missi posta, telefona, rampuura, oami, jälstyä. Ja aika jos jätti nuote. Teko visomi tahpoi maatsta, tahpoi teppe Hirsalokas. Ja kun aalikin vähän muisti, mullekin kohti jahkaisi kun pohtin tohko. Ja aalikin muisti, te muistanko tänään, te snowmobiilla pohti tohko 3 kättä vahkui. Maannoilla kai kaska vahkui ja pärjätäkään. Te pohti Karasjokas, Kuutekeinos ja Altas. Ja sitä molossa te snowmobiilla, mä kävin alta joku ja poraadekin me mimviasus ja pasta pukti ja no tää oli herma surrata paljon. Ja ne tahpoi anna te kun olemme pohtohko Hirsalokin posti ja rampuuri, että pohtoin herkkikon. Tekää maatsa olla, mutta vuutse hästäikon. Tekee vaatsemitten. No että mutta kuhtaloikin kolmas. Ostimille suota kuhtaloikin kolmas. Te pohdiakkar ei maisle saakka. Täältä pohtan muhtaskutter. Ja mi kuulaimme jo, että Mikkel K. Pölju, Lemmon Mikko. Tästä liivissä mi ostin muistiskuttera. Ja tästä manjiste osti Juhana Pierä skuttera. Ja kapsakali kaastan tämän varki. Mun on just muistan rektoriikkaan kuoktiblo hästä muuttuuradas. Ja tämä on nuo ei-maislästä, mutta jälle kuhtolikin kolmas kalvel toutona, että olmuikellekin skuutterat. Tänne kun ja tämä skuutter, tästä on puoli reutati visoi. Ja mun toivon mii puhkataappi mille huotsaan skuutterin ja tiedätte, missä jo bara puhki kun fääräänä skuuttera pitää. Tahpahusa ja mille tahpahuon. Mutta täälläkin kuhtolikin jäljikin, kuhtolikin viidaas. Täälläkin lassaani hämppu skuuttera maatsi. Ja härkki hallikin unnu. Ja hästät kävelein oinos tälle. Mutta kuhtolikin kolmastan puoli meitä piileluotteikin. Eikä mun kullenkaan tuo Juhana eikä kai kuhtolikin kohtis. No, että saihtaa sämppurekta kuin muus. Mutta on valtan työskin viso taas. Eikä muistuu mielti. Ja saihtan alkaan täällä jo paras ja muistuu. Mutta teijäkin tein puoli meitä mikä tämä ollaan luottaa millainen kohtui. Suolovuomessa maatsi. Ja täälläkin meitä hoika muhtakas. Ne bröitti tämän luottaa. No, että se rapaas käinu. Maarahkani hiipuahtan käveltä luottaa maatsi. Sitä hiivarra puhtanut täällä maatiekin manji tohko. Kuhkiluvu joku. Ja no, että heidän on ollut riutteita. Ja ne lääkin me riutteja, että täältä on sahte ollut mun mannat äälolusa vaatussa, että siellä puhti vihku ruokottu sämmähki just tahto. Mutta jos tämä vuostiskuutter, että teikö niille heidän driftsikkara. Ja lää muistui tähän mun maahka heikkenään, että kun fiinä maat, kun loikenaaren ekstra drivräimaa. Tänne kun en mannet kaskat, räimät. Ja treulle alki vouti skutteri, alki jo vouti kuhtaloikin jäljistä. Parkka jälle missä rampuudesta min luhte. Mutta kuhtaloikin viidaaste huksi me holtaa rampuuda ja ullaa overtaakidan. Ja tohko rahkadi sommit verksteitä, kun se sätte kuin muatte pari kilaa ekki parakat.
Ja mun parvoitsa mun tällä kenen viekali topi johkaa ja kähtsä maita parikin. Ja maakka kerti puhti skuutteri tohko ja tässä enää po bensiina nohkaan teki tämän pluggamanna nuotte. Alkusta kallekin nuotte. Ei nu pärähäkään mahtaa, mutta ilman nu kuhkaa. Ja alki kullus natka sätte nu tjähpis etsätiivuutti skuutteria. Tarpaan juuri aallokal värsteitä. Mutta mä muistan, kun laikki tuppi verksteessä, että koslai Oskalantiin Juhanmaat. Sen koslai, eli rahkana ruutti. Mä just tehdäpä seivoi, no että sä manjalakaan, kun vuosiskuutti, että kyllä laikki seivoi vähän pohjumana, ja ihan pora ei räimä. No että eli rahkana netskapat häntä, mo saatiin julkite seivoi. No tekällä ei nohkaan räimä, johtili, kun alkos. No, että tästä oli suora tahpois, mitä tahpo jälleen, kun skutterpodi. Ja tietysti lassaan jämpö. Ja lokai muina oulaa muhtunin humaan ja lokai muina. Mun muisti makka jälkeen, ja liian jälkeen kun elana pohti. Muisti petki vaikka jähkilät sitä. Te lokai muina, tienin koassa joudal tahpo. Oktober maanossa. Mun vuoten kuhtaloikin elana, ollaan elana. No ei tällainen läiskä. Ja mulla on täällä jutsi oktoberi taapelle paljon muuta oktobermaanasta. Tällä reutan aikimetti. Tällä kalla ei ole hetsihkari oktobermaanas skuttersiivu. No ja tein sitten jo ennen holmisko aina ei ollut skutteri. Sieltä aina vielä kähtseli skuttera. Te muistan, kun houlaa okte valtiin muu skutteralla. Me vuosimme analte. Ja lokai muina, että aloitsit on vuotsi roktut. Ja me ei vuotsaimme, ja hän vukuras vähän luhka. Ja jos johka manjaa päälle, ja alle lossolma, raavisolma, ja muun kakkan vuotsi. Tää taas kuutterhalla niin massistyyringa, ja me päästä jo koopmanen. No, mun vuosiskuuttertuurakalina po 3 metriä. Mutta lei nohka, eli jopa äärenammis vuotsiskuutterin. Ja Laavi lähten saaret niitä kääntyskyttormassa. Tämä ei kuulta skuutterohko miin naaveloktiin. Ja täältä käy miille jo pohtan tohko. Muistal kuhtaloikin tsietsä. Kuhtaloikin tsietsä. Te laavi nilsepen niilles vielä orrutoppi mielestä. Me laimme njahk tohko naaveloktiin. Ja roukinnan skuutteri vaan tohta tuurappi vuottisteineen. Enkä me kaunallan kossikin. No mä anka kerti valtiin meidän vuimeten. No täällä ei ole pärnämis päässä skutterin vuotsit. Ja lagal velaimme hohtatin kapaa takta. Me lain paas vähän kohten pohtaa mehtistä vaatusaamelaisessa ja mulikin vähän irketourit ja vähän maistaan. Ja te mitä molko päälle suolaisesti skutterin vuoisti honna ryntöt ja nuotte. Miktikäli huisomailla meitä päässä vuotsit. Mutta tämä tietysti viisutaan, mä en mun muistella. Tällä takatinka mä en mun muistaan, jälleen kullaan ja taravana mun. Mutta mun on kuitenkin jutsi, että orun muistimme teko kuhtalokin kautsi, kuhtalokin ohti. Ja osti muojanut tässä mahti. Brukta pams, kohti päältä skuuttera. Ei ne munkaan laikin päässä vuodesta pimeähtis ja vuottis ja muun niin naistelikin kuhtalikin tsietsas hälkkin tappi joska upsittari. No te laikin me tohko päässä vuotsi tohko joskin just finaan toppe. Ja oon muistin mä ouhtiin vuostistourin kun mun vuotsin joskin mustakin kuokitte äränämässä. Ajodak mieljobu passagerana kun milokat. Tällä mui mille maare ja mu koski marahanne tyyri. No tat eikä tällainen no jälleen mulla kus för korte ja läkus lohpi vuotsi ja päron mahti vuotsi teri toi noich vuotsi. No te mi finaimme joaskas ja mun muutsi mankkerti joaskas akties ja muotti kertekal lahpoikin mutta mulla aiken kähtseli ohtsaa ja viritnyt johka mikas kun laikin jos aurun peräkä kaavamen
arjas kuuleekin nuortis, kun tämän kästän koosta viritne johko ja pian vastaan kuulee ja valtaan otetaan kysyä, että joskakalla ei kaunut. Ja kun pohtin joskin, niin johko naite, mullekin maatti jäkin fiina orostalin tappi joskas. Tällä ainoa, että kun joskin puhutaan, tohko fetti käsiä viso, nuko suulaara talvet, bensinlihtit tohko, ja suulaara laikin ja koktisjohtelitus kannaa, tai missä hagrikahta joskas. No, että mullekin kun pääsen alki vuotsista, ei vielä heesaktu teitä bensinlihti ja toppe suulaarlihti toppe stillas. Tuolloin päkkään nullpunktus. Ja muistan täällä aivat lunnet, täällä oli vähän fiinju ja vuostiluokka lunnet, ja mun aikin voi chauhta koktisjohtelitus-lihti rehki ja käsään tämän tokko kaamasvaralla, jorkkaan vas vuulos, pian nuppi, koktisjohtelitus käsään luokkalla. Ja mä niituudesta aikin vielä kuhtolelitis bensin takkar fahta pitää säättäällä vielä teettua. Ja kun he puhutaan luokkalla, he pienen kokti fahta rehki ja voijan joskin. No tiesä mulla liiskukki niissä rasat, he pääsee vuotsit. Ja aikon vielä muistella tälle, kun kuhtologi, tai färtiläkki kuhtologi tsiedja. Tän jäki kun änni näistä, eli te poodi hälkeikki. Erikki on mähtäli, inte pontan tiehtä nähtäli, Erikki on mähtäli, poodi hirsa lahka ja lahka. Kosun taas on neittä horrot. Tässä keino vaati neittä horrot vinkin mäi ja ranti. Toppi peränten no viesus. Tekee mue, niin mä annan huolta paiskissa. Ja muen ilioppi ja mulla onkin näkään musahtaa voikin chaiita. Ja te me puhuimme joskin, toko ei joskin, mutta toko peränten ja varahanna koski tuuretallu ja mä näin oppi, te mulla onkaan tänne hetkin, inko mulla otsi kähtselit tän tuskuuttera, siekär Jonsson skuuttera. Ja tiedä hirkolmaa ja mue niillä sauvalkan, ja tästä kallie alokaina kallan otsi pröövä tän skuuttera. Ja te me ei vuotsaa, me puhuttiin hirsalahka ja valtimme niillä se melti. Me puhuimme vuulosäännä, että seuramelle rahti. Ja meillä monen otsi loupiin ukukska vuotsi. Mutta ei taravaanekin toppe. Saulaa. Ja parkkaimmalle ja säikki tänne, mutta me pääsemme louvossa. Ja kalli jo alkan häällikimästä ulkan ohtaa. Kun meitä parvoismaan aina skuutteri. Mutta oli huipurre folklaaringa, että saula ei taravaane. Meikko lemmekään vuotsen vähän kuhkiläps. Sauli valtti puori mun on näin pälkälän peräkateina. Ja aikki meiltä te puhui vielä noppeskuutte forhandar maat. Siinä treulain hatki voutit, että no vark skiitui. Te puhui, että Petronan siis hatki vouti jamaa. Mutta mun joskin, että mun kuulen ohta, mä muistelin, kun raatios voi lohtin, kun mun Rolf Botnas toppe raissas. Täällä ei vouti jamaa, ei teikki koutiken päälle ja maat siivskin. Ja tämä muisteli jälleen, kun se on altki vouti skuutterit. Te osti puhkat kontanttiskuutteri. Ja vai manjemus jäki, kun se on heihtiskuutteri voutun, teilin se hohtski ruhta, puhka vaan osti kreditkortin. No, että skuutterilla on sen tietysti huistuora auki, mutta täällä me koariaan alle puudessa ruhtaavuudessa. Ja me tehtiin tämän, jos lohkaa resurssein skaffa potsutoilossa, että masinhoitua ja valta alle tuora oasi tämän sisäpuolus potsotiilissä. No, että niille tuossa porreleemassa. Täällä me vähän porraa tämän olomo tiednässä. No, että skuutterin kallen päässä vuotsi ihan Ouluun, että älä näkisi ja kuhtaloikin ohti Tsiedjalot hallas. Det mun otsun etän skuuttera, ohta on varks kantikki. Ja si kahtsen blå hästä motora. Ja mutta mun mielestä sori no johti, että mun lohkenen, enkä meikä verten pitää vähän stori motoraas. Eikö tällä hordatas? Tää kalotspits. Ja me piämme kolmalle hästäas. Ja eikä limmu soktiin falimos kutteri maats.
No tehkää vulkki vähän luottaräikin. Sahtuu. Mutta jos kekkär faliskuutti, niin niillä huipaa ei paratoivana. Liikkuu se mannan huipuudessa. Muistan, kun johti mun puhutsen fotbollbane, vatsin takko taas ihki skoulakuuli, johon lai lääripuuli tai hiltään takko. Inkin muuten tiehtä, muuta kallekin saaraven nälää tuohon joskin. Ja kun paani kähtsä teillekin muhtaskalvakko, no tää loktani skuutter. Ja kun te kahtsä ei puhun näin kiittien lääripuuli säinin jäikä, mutta ei lihkuus halla, niin skuutti, no mä näin taakrenna meiltä, kuoski taakrennit ja suopaa. Nuppe suopita kalmas paatsiassa, mutta mä näin vastahan puudessa. Ja muussi olma ei vielä johkaamen ja eli no jällä läks suhteen, eli vähän pautsakin, joka jällää sai vielä chorapati muu. No te mukaan tiinnekin pääljuoda. Mutta älä puolella me ei vulkkimme viitaa, säppuisi kyllä pokta saamme, mutta me ollekin kuin ruokut. No että niin ehkä sahtiin me mannaat. Ja ketään skuutteroitsun, te mukaan työskin aalikin ämpö vuotsi tein. Ja manka tuura työskin tein vuotsin ja vaan aikoi haikki, varra lounu ehkä me hämpposkuutteri aikki melti ja naistelekin ja tämä oli huijartikin aikelle. Ne pultti ei mun innopa tiehtänkään miä täli. Ja minulla aikkin just sinne maat, että tälle lämmäsen hui kuhkaa, kun takar kardemomme kaupot. Tuon otskal tahkaa mai haali ja päri takan uppi ollut mui pahaa. No, että, ja tämä meni nuoret, tässä kuuttiin, kun kaikki teine oli mähtsä. Teli mästä nuohta, että hieman mannainkin sille vähän talkasavalta. No kun mullekin pitää mitä ja maana ei rehki, te valtsistekin vielä vähän talkasa, ja te voitsekin. Ja kauppa jällää sai. Mutta ei tälle nu päräisvalihta skuuttera. Ja lihkus tielle nohkaan, taivon tielle nohkaan miso tiedät. Tiedätkö niitä olemme rassit. No minä leimäkäl vähän, ja mun tiedä ääräikään, no jeskuillekin vähän päälle meillä. Soihten valle vaimilta ja saatiin karraa sortiin. Mutta, ja kun mun jutsen vähän skuutteripiirrein, täällä ei tuoda outaa näemme mikitä. Mutta joskin tämän meiltä pohtimaita, no kun mun äsken naamu oikein, että porraa alle puudestaan ruhtaapursaa. Ja nuppi päälle se lihkuisi vuodakkal mitä puhuu. Ja kun kuulaat ja jäärällä ja tällä hoppa maanka kätte lihkuisi vuoda, me ei tähän muistelua. Mutta joskin muhtiroassi, mä skaateluvun nuotte sättehten puhtsiivissu, nuotte tällä rahkadun tasa statstikka man ollut Hammerfästs puhtsiivis, man ollut mutta tällä skaateluvun skuuttirikun ja skuuttelin lassaana ämpö, ja puoraana ämpö, no että mästä lokan taana ikä skuuttera, että kalli nuupuoritteko limusiina koikmuotsa, eikä täh paljon jopa souhkan, kalta kirjoitte vihkomait. Ja muttuuralle sturrun skuuttirikun aikiimeltä. Ja mun ei nu oluas, mutta mun kähtsäkin vähän, mä oon ollut skuuttera, missä hoppa nassikin tappe. Ja tiedätte petkin, mä oon ollut skuuttera, missä 2022 Norkkaassa. Missä pirras kahtsillokin 5000 skuuttera. No täällä on oluat. Ja kuitenkin jos rekisteröi ju 1000 skuuttera. Ja mä joskin kuhtalokin kolmas, eikä kuitenkin suokka, niin 2000 olema. Tämä on mikäli työskin vähän hämpoa. No, että, ja kätsikin me väkar skuuttertoppa, just kätsitään suokkan. Ja tappakaan laaltaa puhenemuskuutteri, 5000 ei patselle. Tromsas patselle 3000 ja samma sörvarangeris. Raanas kuoktiin päälle 1000, Porsche-ankus kaafsen blotsuodia. Oslos 7 blotsuodia njäädjäläskuutti, 1740. Kosunta vuotsille, kosunta kauppukista. Troantimis kuhtan blotsuodia. Kuitenkin stekki det njäädjän blotsuodia, kun taas statistikka kehitsi. Mutta mi taapuhu aina outella saikki. Tällä mi pääsin vuotsi koko haaliimmit. Mutta te aaliketä hoaktan ohse blotsuodia
tjejalogi tjejas. Det poi en tehten motorfärtselloven. Ja mun muistan vielä tämän kiitaa, millä emme vuotti hallo lohko arjasti, että jauriita piuti ja itseäritoppi. Ja nuko just saada jaurimanne, miten me voimme soatjo jauri ja juolaka liftsaa ja juolaka soatjo tohko saada jauri. Ja te poi motorfärtsel lahka ja poi ottosöttis pintsyika johtui. Ja tää olikin stihki luottiit. No, että tämän kiitaa, tjejalogi tjeja, että me meidän mietin voimme miehtaa teppän köppi tuotterit. Ja okaimme tälle manjamuskerta olmuspäässä vuotti, kun fridja vuodesta. Nopstun sieltä halki suopuu lahtui. No, että toivon me voimme päiviä miehtaa viitaa toppeen. Ja manjilko pohti, että alkoi stihki luotti. Tähän alkoi stihki luotteet. Patsi loppali ja tiedätkö, Chalmi jauri kuuli, että sä te mohkaasti. Vuotti toppi ilmi täällä jota kolleta koko se kalkka. Niin, mutta tiedä makar, ei tiedä kui puoria meitä tänne, että on tämän miljöä. Me voimme miehen kuhkite. Mutta mun kalmassa aippastan miellä vuotti skuutteri. Mullekin hui vissaa skuutterin vuotti. Lääkin, äämi niin kuin kväänstoura valtsti skuutteri, kirkko johkas ja niin viitaa. Mutta alinkilla skuutteri johki ja pyysi se paikku. No, että laakat, että lekkikä takkar mun mielestä kun tahketaan, että on massista fridja vuoda. Ja mun mielen parakaan ollut turista, kun tähän huitaa ja me velhal tii tieppe. Maat, niin kuin joudut takma ei tahto, vai joudut vuotsko saalia. Mulla on lohkat. Niin joudut meitä tahka hämppu, kun mä ei tomta päästahkat. Näitä ei tuota. Mutta jos tällä ouhtolaakke, kun parkkaa turista, eikon ja tekee kun puolta tappaa saami paiksi. Toisaalta haalo, tuu haalo teko puolta saamalla, että tämä on vuotsit. Ja kun mulla on mikä muisteli, ei tähkä ole vuotsit, tappako seille pohtu. Mutta ja nuko miima tää porrut. Tässä on arehtet, kun minä olen vuotsit. Te paikkiin, koska millä houtel vuotsaan. Samma käsit. Että on kalkka hohtsat tispadassa. Mutta lihkus kuitenkin suohkan tälle lohkan tänä. Suohkan ollut mukalikin päässä afkaas tällä lonttuin. No noppe päälle se tällä käy huijallekin mit. Oot tispa just tarpaa. Mutta kolmas puolesta, no vihton tällä teasta nuolu. Ja mun aina talkumus takkar vuoja meina mana naimo meiltä. Tässä kallen noitjon huijallekin tispadassa stutsat kose haalian säivut. Mutta jos kakka näärää suohka niin kuin kuitenkin, niin tämä kallen mästä vätsmähtu. No, että ja mulla on nyt kaksi mistä norkkaa samma lahka kuin Ruossa. Ruossa on takkar lahka, että on ottu säivut kiritin ja helikopterin koko haalia. Ja jos aikku nationalparkkiin säivut, eivät jäädä lobbiin. No, että niitä kaksi syökin tiimiä taappimeitä, mutta taappimuissa me juovu motorfärtsellaaga. No, että ja det är väl också färama, että muotte färana väl aikko nammuhästi taas. Det kullu jokte, että mironi poodi skuutteri esakot. Eli moni muisti täältä naamaan olla altalas. Eli tässä jäkkä skuuttimasi muttuura maanjää päälle. Ja luossa tjäästä kopmaani. Eli vähän spuura, varas noumuspuura vai mohtali. Ja skuutterisi kaasa taravanno, että maan ajan spuura meltikin että mironi. Ja oppivis äskepatsilla. Eli suirapa pihtaa viistan pirra. Skuutter poodi fahkstakaan mironi. Ja nyt perää muistelus, mä kun muistelit, tällä Juhana perää rohki pirraa mun vilpälle. Tämä muistellaan tänä, että aina kun se on niin voitsaan siitä. Ja just kun puolesta kirkkokattu puhtaa, kun on hui alla luhkaa ja tietysti on bensiinne ja kalvutus ja se on taravaniassa. Eikä se on täällä päässä kosaikin ja se on täällä juttusijassa. Kallahal tuossa lyhtsä muu sopuolu vuolki tuo vähän vulpäällä taas. Just täällä lyhtsä pohtaan vähkin sonja. Meissä on tältä temppu. Se on kalkka kuin rääkäire skuutterissa ja juotsa ei skuutter kurri alki hoikotan jätsti kaasa. No alla taravani kaasan skuutteri. Tätä jafkia skuutteri. Maan aipaa ja asten luokka ja kaavasti olkis kuului
Jollakaan kirkkokaatti kuului. Toppeli äiti muhta huolta. Mä näin patsaten äiti jouduttiin jollakaan verraa kuului. Ja pisani verraa kuului ja nupakkedas. Ja kalli muistelan tänä. Kalte kalli ja nalde mun tustumanna viedjetan skuuttera. Iki kalkakal haastalit. No te... Ja mä saattaa tahpohuvat. Ikalka haasteli. Ja kun haastelemme pyrre, tai muu aatja, tuuraatja, hain houru just kun nuppeleän on kirkkopaat. Se oli kirkkoparekin ja graavaar. Tällä mä muistellaan, että ohta tjauhtia, niin tällä laikka tjaatsi vedja häänossa. Se on niin vedja men tjaatsi ja se on jutsi. No mä oon ollut ollut, mutta lähti eppelen kirkkokartissa, vaikkun hossan parakaa. Ja fahksta kaihti joukka, tievä joukka toko. No se on kauneen ja kalka haastelit kirkkokartti. Ne vielä kuin muhtiin muistelussa. Ja ne kuulemme louhteppe arja päälle muistelekin. Toppele vissakkar affarkäärikin johtsa. Pohti kuokta olla maata, kokta pohti saamelaisi jokta raissa vettä. Ja sitten muistelen tahon meloka ja se puolialtasa ja pisaneikka ja kaikki vuotta niin täällä on mä jotsu starten skuutteri. Ei tästä starten, tän suolamaa skuutteri. No se on lohkon näköllä tielusti affarkäärikin näköllä. Just täällä tiesä piää muhti joitain. Ei täällä raukkuja ja skruvia ja plukkai molsuja huolkaan. Täällä vaan ajankin joitu affaras. Ja roukina skuutteri startti johtamaan. Mutta tiimä tietäkään, että lähkö tuotataan, mutta niitä lohtia muistelekin. En täällä tietäkään, kun mä ämppu, työskennellään kun Manulu muistolasta inne skuutterin, mutta niillä rassaan ja parehtiin ja hoikan. Mutta oli huijartti ja tälle kolmosiin nuorilla. Tällä on kaikki haalo kähtsälät. Kokkon päästä inne skuutterin ja vallaa vaariin. Ja laikki vähän vuorossa olemakin sieltä huijivriassa. No mun lähen taljutsi, kun huitaa ja noihin nuora vuotsi, mitä karallaa luokai. Mihin on takaisin just samalla kello, kun minä nuora. No ei tällä vähän kerrallakaan kuin mihin. Tuossa aina ikään skuutterille, niin minä puolella. Mutta ottakaa peessä, vihko makkan luokai pajahassa. No, että... Aikin, ehkä tiekkokan reutan. Nuora on kaikki vähän kähtsäläntä. Mutta tii puolessa jättää tii unniiton vuoja. Ja te muistan vielä tänä, että Joaskas. Kirra, päässään säikkiä. No Joaska jaurellekin nuisallakan nyt soitsun pilliin, mutta se on kokkan jauris. Ja nuissara suoluskuuttere. Ja pääräs suoraskuuttere. Ja täällä muistekin Anttilal tappö. Mun vilpa. Täällä ei mei muhti niin kuin joskin. Ja sieltä runnaskuutterissa. Ja lai sieltä skuuttera, kun naavetuahkai. Täällä ei sanopa viissakin parkkeeri. Toppele pääräs tuora otetaan skuutteret, ei kuin taatsikon. Taatsilun taikon. Eikö ole niin Antti? No, mutta ja outolla säikkä lai missä me vähän ahpe trafiski. Jopa päässäisikin, mutta täällä. Täällä joidussa skuutteri on panassikin. Mä tiedän, että maittaa aina ikais nuora parikin. Eikö ole liikokin skuutterin vuotsi. No tällä nohkaan täällä. Ja outo millä ei mahalo vuotsi kaavassa tällä skuutterin. Mutta